taivaan. Lahjoja näin miettien, työksitsein tuntien. Essäin seisoi poikanen, malttamatta ottaen. Vuoroansa jonottaen, kädessään hän kenkää silittäin. Vaatteensa niin kuin ne, liastakin piintyneet, kun tuli hänen vuoronsa, en uskonut mä korviain. Herra tahdon ostaa nää kengät äidille, jouluaattoon ja nää kengät kauniit on. Herra pidä kiire, sairastanut kauan nyt jo on, ja nämä kengät hänelle tärkeet on. Hänen täytyy näyttää kauniilta, jos tänään Jeesuksen luokse jää. Hän kolikoitaan laski pitkään, niin nämä hälle sanottiin. Laskujaan kaivoi härissään, sitten kääntyi minun päin, sanoi, äiti aina joulun toi, vaikkei enää tehdä voi. Herra, mitä teen mä nyt, jotenkin mun täytyy saada nää kengät nyt. Niin mä maksoin rahat nuo, astelin tuon pojan luo. En koskaan unohtaa noi sanoja, äiti parhaan lahjan saa. Herra, tahdon ostaa nää kengät äidille, jouluaattoon ja nää kengät kauniin. Jos tänään Jeesuksen luokse.